Karjalan kansallisessa kirjastossa päivittäin käy lainaamassa kirjoja 170 ihmistä. Lukijat tulevat myös lukemaan kirjoja lukusalissa. Suurin osa heistä ovat jo iäkkäät lukijat. Nuoret suosivat nykyteknologiaa. Kirjasto nyt tarjoaa myös modernia palveluja. Miljoon resurs, rahvalliset, rahvallinen resurs, mukaan ja sekä oma, voi sanoa, kaikki median avtorat, kudam byli kirjat, pestasui, i voi psikia lūgė, da kasta video, studentoile hyvėsinsa abu om. Tänään kirjasto odottaa kuitenkin enemmän nuoria lukijoita. 27. toukokuuta koko Venäjällä vietetään kirjastojen päivä. Karjalan kansallisessa kirjastossa se on jo vuodesta 2010 ollut sekä kirjanhoitajien että lukijoiden juhla. Kansallinen kirjasto, tämä päivä on avoin kaikille. Да, tänä päivänä me opimme ekskursioon. Osoitamme mitosta kirjaa, on meidän kirjastos. А книгу Тасон ННБ «Поле тосту миллионова». Йогахини кен танепей кирюатах из библиотеках суау лахью билетан. Авализатологият суваях куневой кирюазет да лахьят. Kaikki tänään kirjastoon tulevat saavat tutustua myös muihin osastoihin ja harvinaisiin julkaisuihin. Kirjaston kotiseutuosastosta löytyy kirjaa kansallisellakin kielellä. Muun muassa vuonna 1820 julkaistu evankeliumi karjalaksi kyrillisillä kirjaimilla. Tervetuloa kirjastoon! Evgenia Fofanova, Vladimir Slav, Ivan Bogdanov, Viestit Karjala, Petroskoista.